Tervehdys! Tänään olisi tämmönen unboxing-video Ruotsin maalta Jungle & Chance-levykaupasta. Ja niin kyseessä on kaksi semmoista iskelmähenkistä levyä, mitkä on omalla niinku, vähän niinku Grail-listalla ollut, mitä mä oon niinku pitkään etsinyt ja en kerta kaikkiaan enää ole löytänyt niinku mistään. Periaatteessahan mä tein näiden iskelmälevykeräyksen kanssa sillä lailla, että mä tein päätökset. Näitä saa vaan ostaa niin kuin kirppiksiltä ja no, ehkä joku levykaupasta on muutamia ostanut. Ja pääasiassa niin kuin edukkaaseen hintaan. Mutta sitten siellä oli muutama levy, mitä mä niin kuin oikeasti halusin saada. Ja niitä ei vaan niin kuin, ei tuu vastaan, ei sit niin kuin millään. Itse asiassa tämä viikko on ollut sillä aika mukavat. Maanantaina mä löysin pari semmoista puuttuvaa, mitä mä oon kanssa etsinyt, mutta nyt on tässä kaksi semmoista vähän niinku Grail-listan levyä, mistä toinen voisi olla melkein vähän niinku semmoinen Holy Grail-tyyppinen juttu. No en nyt sitä ihan osaa sanoa, mutta kato taas mitä Ruotsin pojat on saanut, että joskushan näitä levyjä, kun Suomestahan löytyy, niin naapurimaasta Ruotsista jonkun niin saattaa hyvinkin olla sinne päätynyt, mutta katsotaan, mitä meillä täällä on. Otetaan tää Holy Grail-tyyppisempi niin kuin jälkimmäisenä. Mut ensimmäisenä olisi päivin eka levy. Kannet on tässä nämä. No en tiedä, ihan hyvä. Tää kuitenkin vuodelta 77 hyvässä kunnossa. Kannet tässä näin. Täältähän löytyy muun muassa Sunny, Liljan kukka, ensimmäinen suomalainen disco-biisi. Ja sitten löytyy Johnny Guitar, Surujen kitaraa ja muuta. Mutta nyt täytyy sanoa, että kuinka disco tämä levy nyt sitten on, vai onko tämä niinku aikalaisten tapaan tehty, että pari diskompaa biisiä sinne saatu mukaan ja sitten sen jälkeen heitetään ihan semmoista iskelmä huttua. Alkuperäiset sisäpussit ehkä on ja levy ja täytyy sanoa, että tää on kyllä niinku kutakuinkin hyvässä kunnossa, pari pientä jälkeä on niin en usko, että tulee haittaa soittoon, mutta tää on yksi sellainen levy, mitä mä oon tosissaan niinku pitkään etsinyt ja itse asiassa mulla on ollut se vähän niin kuin 5 euro hintaraja, mutta nämä nyt tuli postikulujen kanssa maksamaan 17 euroa kappale. Ja jos näitä olisi tullut Suomessa niin kuin vastaan, niin varmaan olisi saattanut yhdestä levystä maksaa vähän enemmänkin sitten. Mutta sitten toinen on tämä on julman näköistä meininkiä tässä näin, ja tyylilajina on merkattu funk, soul ja pop ja schlager discoa, ja kyllähän tämä nyt totta kai on Frederikin Olen Dracula. Tämähän sopii tähän lokakuun Halloween tunnelmiin ja takakansikin on aika vetävän näköinen. Täällä näitä biisejä on Tule kiivitään, Rock Aria, Ole Brasiliero. Mut kyllähän tässä näin nyt sitten se Frederikin versio Soul Draculasta Olen Dracula, niin on kyllä aika ylittämätön versio. Ja täytyy sanoa, että näitä muita biisejä mä en ehkä nyt niin tunnekaan. Ja nämä Frederikin levythän on kyllä aika pahamaineisia siitä, että siellä on niin kuin se 1-2 hyvää biisiä ja sitten on ihmeellinen kokoelma niin kuin joka lähtöön, että ei ole uskallettu vetää niin kuin esimerkiksi tässäkin ihan siihen Soul Funk-osastoon, mutta täytyy toivoa, että sieltä löytyy muitakin kovia levyjä kuin tämä Olen Dracula, ja tämähän on kans muuten vuodelta 77. Hyvä vuosi on ollut levyrintamalla siinä, ja sitten tästä löytyy vielä ihan nämä sisäpussit näillä mainoksilla. Nämä on musta aina kivoa saada tämmösiä sisäpusseja. Täällä on aika hemmetin hyviä leviä mainostetaan. On Markku Aron Etsin kunnes löydän, Taiskan Mombasaa löytyy täältä mainoksilta, Frederikin Ramalla. Sitten on
Dead End 5-levyäkin vähän mainostellaan täällä näin. Kovat tuo mainostuslevy täällä näin ja kanssa ihan on Fink-levy ja kanssa tota noin niin A-puoli ainakin ihan moitteettoman näköinen ja samoin tää B-puoli, että tota noin niin sanoit, että tästä voi tulla kovat iltamat, kun nää päräyttää soimaan tota noin niin tässä näin kohta puoleen. Mut tämmöset tota noin niin oli mun iskelmälevy löydys. Ei nyt kirppari tällä kertaa, mut ihan tilattiin ja ruottiin maalta saapu tämmönen setti. Et tosi hieno homma, että nyt saa tämän Frederikin olen Dracula-etsiskelyn loppuun saakka. Ja oikeastaan se Frederikin eka levy vielä kun löytyisi, niin sitten mulla alkaa se olemaan Frederikit aika kivasti hanskassa. Ei niitä ihan tota noin kaikkea ole, mutta sittenhän se voisi olla semmoinen joku Frederik Ranking-video. Että tämä vaan Pasi sulle varoituksen sanana. Mutta hei, ei mitään muuta. Se on taas moikka moi. Olen Dracula.